Joo, teen väitöksen jälkeistä tutkimusta tuolla luonnonvarakeskuksessa Jokioisessa peltokasvituotannon ryhmässä. Ja siellä mä tutkin eri kasvilajien vaikutuksia peltomaan mikrobeihin ja erityisesti kasvien juurten vaikutusta bakteereihin ja siihen, kuinka viljelykierrossa seuraava kasvi voi hyötyä tämän esikasvin juuristonsa jättämistä bakteereista ja niiden louhimista ravinteista. Erityisesti niin kun fosfori ja typpi on nämä kiinnostavat ravinteet. No, tulokset on vielä analysoitavana. Sain juuri laboratoriosta ensimmäisiä numeroita, mutta sellaista ainakin on aikaisemmista tutkimuksista tullut niin kuin viitettä, että tattari ja härkäpapu on hyvin tehokkaita ravinteiden ottajia. Niillä on tällainen voimakas juurieritys ja sitten myös tattari varsinkin on maailmalla USA:ssa esimerkiksi käytetty tällaisen fosfaattikiven niin kuin louhimiseen, jotta sitten se kasvusto kenties siirtäisi seuraavalle kasville kierrossa tätä fosforia. Ja sitten härkäpavulla on tietenkin tämä Rhizobium-bakteeri, joka sitoo ilmakehän typpejä, ja sen lisäksi vielä tämä mykorrhizasieni, joka sitten lisää tämän kasvin juuristopinta-alaa ja ravinteiden ottopinta-alaa. Ja sitten siitä niin kuin toivotaan, että seuraava kaura esimerkiksi meidän kokeessa niin hyötyisi sitten, mutta tosiaan tulokset on vielä analysoitavana laboratoriossa tämän kesän osalta. Mä tätä edellistä puhettani pitäessä mietin, että voiko niiden kasvien ominaisuuksien perusteella päätellä, mikä kenties sopisi yhteen. Ja nyt menee ihan tällä tavalla taulukoinnin ja arvauksen puolelle, mutta kyllä minua kiinnostaa niin kuin esimerkiksi, että voiko tätä tyrniä tai leppää käyttää typen sidontaan. Ja sitten tämä pähkinä myös niin tuottaa sellaista lehtikariketta, jonka vaikutus tähän maaperään olisi hyvin kiinnostava. Että tällainen puiden lehtikarikkeen vaikutus sitten maaperän ravinteisiin ja siihen yksivuotisen kasvin kasvuun, niin semmoinen minua kyllä kiinnostaisi. No, allelopatia on tällainen eliöiden tässä kasvien välissä niin sanottua kemiallista sodankäyntiä, että kasvit erittää juuristostaan kemikaaleja, jotka estää viereisen kasvin kasvua ja sitten myös mikrobien kasvuun se vaikuttaa. Ja sitä on maailmalla tutkittu tosi paljon, koska halutaan tällaisia luonnonmukaisia tuholaisen torjuntaa keinoja. Ja näistä sitten tattari on yksi hyvin paljon tutkittu laji kasveista ja tuolla Euroopassa tämmöinen viherevonhäntä on paha rikkakasvi, jonka torjunnassa tattaria on niin kuin testattu ja myös juolavehnän torjuntaan. Että hyviä tuloksia on saatu, osin totta kai ristiriitaisiakin, mutta että näitä allelokemikaaleja, mitä nämä kasvit erittää, niin on myös pyritty eristämään ja niistä tekemään kenties sitten ihan sellaisia maahan lisättäviä tuotteita. Ja myös mikrobit tuottaa niitä, mutta se on todella niin vaikea ala tutkia, että kuinka sitä sitten niin kuin annostellaan ja missä kasvuvaiheessa ja näin, mutta että en tiedä, onko Suomessa sitten kovin voimakkaasti hyväksi käytetty. No, yllätti se, että siitä ollaan niin kovin kiinnostuneita, mutta totta kai se on kiinnostaa ja toivottavasti lisääntyy, koska se lisää näitä raaka-aineiden monipuolisuutta ja sitten tämmöistä agroekosysteemin monipuolisuutta, että varmastikin niin kuin maisema ja kasvilajisto, eliölajisto ja kaikki niin kuin monipuolistuisi ja rikastuisi ja me saataisiin kaikkia hyviä marjoja ja pähkinöitä ja erilaista materiaalia, kuituja, väriaineita, monenlaista, niin kun, jos vaan löytyy tällainen niin kun viljelijäyhteisö ja sitten totta kai markkinointikanavat ja sitten ostava ihmismassa näille tuotteille, mutta toivottavasti lisääntyy monipuolisuus.